Joo, terve vaan. Ja nyt se on kävin tuossa matkahuollossa äsken. Ja nyt se on sitten uusi saha on saapunut. Ja valinta oli äärimmäisen tiukka. Siinä heitin kolikkoa ja vedin pitkää tikkua ja ennen kuin sitten päätin, että minkä tilaan, niin. Mutta voittaja on nyt selvinnyt. Ja se paketti avataan nyt. Ja mikäköhän sieltä mahtaa tulla. No, siinä se nyt sitten on. Siis ruvetaan ottelemaan teippejä pois. Sieltä vielä ja tuolta noin. Onko se nyt? Joo, siitähän se lähtee avautumaan. Siellä on. Roipetta on. Talvisarjaa. Käyttöohjekirjoa. Tulppa avaa ja hetkinen, onko tässä muuten. Täällähän tuleekin. Tää on sikäli harvinaista. Jotenkin tuntuu jännältä. Sillä täällähän on normaalista poikete, mikä Husqvarnalla on ja ruotsalaissa on yleensä aina ollut. Että täällähän onkin No, tämäpä nyt. On tehty hankalaksi pussiksi. Sekin sitten puukolla auki. Tämähän on sange hätkähdyttävää. Täällähän on torksi. Torksipäät kuusiokolosia. Tämähän on valtava edistysaskel. Paljon parempi kuin kuusiokolo omasta mielestä. Sitten on Husqvarnan ketju on siellä. Ja siellähän se kiiltelee. Siellähän se kiiltelee niin mahottomasti. Nostetaan se sieltä pöydälle. Siinä se nyt on. Tämä nyt oli se voittaja tässä meikäläisen kisassa. Ja heillä on laippa ja suojus. Tämmönen kone sieltä nyt paljastui. Laatikossa ei siinä muuta ole. Onko tässä nämä ylimääräiset muovit sinne ja nostetaan tämä pois. Joo, siinä se nyt sitten on. Itse asiassa täytyykin heti katsoa tuolta, miltä tämä näyttää muovien alla. Muovien alla Rautetaanpas pikkusen koteloa tuosta. On niin napakat kuin ihan muut, että niin napakat, että eihän se meinaa lähteä. Joo. Mitä tässä nyt äkkiseltään kun tarkastelee ja kattelee. On tää aavistuksen erinäköinen, mitä se vanhemma saapumiserä 550 on pakoputki, on vähän erilainen. Onhan tehty vähän erilaista muotoilua tuossa sylinterissä ja ilman putsari
kanssa erilainen ja erilainen kiinnitys. Ja... Semmonen sieltä. Sitten tämä kansi kiinni. Tämähän on niin nafti sovitus vielä, että on niin uututtaa huokuvaa, että uskokkaa. Joo. Sitten otetaan tästä vielä, näkyykö täällä mitään ihme eroavaisuuksia. Tämä on tämä purukotelon näköjään vähän erilainen. Tai tämä koppa tässä erilainen tuo. Samanlaiset mutterit täällä on. Jaa, täällä on tämmöiset sovitteet. Joo, kyllähän tämä nyt aika uutuutta kiiltävä on, että vähän tuota aina näin uusi saha, kun on, niin vähän säälittää tuota pistää heti kovaa sahuuseen. Tää likaantuu melkein. Hienoinhan tämä olisi, kun tämä vaan olisi tuolla hyllyn koristeena. Tämä semmoinen tuu kysymykseenkään. Että se, tätä siellä ruvettaisi pitämään. Ja tuota... Miksi mä nyt tämä Husqvarna valitsin? Koska kaksi ehdokasta nyt oli käytännössä. Eli 261 stiili. Ja sitten tuota, just tämä 550, niin minkä takia nyt ainoastaan kaksi vakavasti otettavaa ehdokasta. No se nyt on ihan sen takia, että huolto- ja varaosapalvelut on samalla paikkakunnalla, missä asuu, saa tuota huollatettua. Ja tuota, jos olisi jotain muita merkkejä lähtenyt kokeilemaan, niin sitten olisi todennäköisesti, jos takuasiassa tai muuta tullut, niin olisi pitänyt sitten lähteä kaupunkiin asioimaan, eikä se nyt oikein ole mielekästä, että sinne asti pitäisi lähteä sitten sahan takia, kun muutenkaan en tuolla kaupungissa niin hirveästi viihdy. Eli siinä, jos sahan takia pitäisi kesken päivän lähteä, tai milloin muulloin tahansa, niin ei sen oikein sitten huvita, kun ei siellä tuu sitten muutenkaan oleskeltua missään kaupungeissa. Ja miksi mä nyt valitsin 550 stiilisiä? Niin ehkä se nyt oli vaan sen takia, kun tämä 550 päivitettiin tähän uudempaan versioon. Tehoa on 3 kilowattia sen entisen 2,8 kilowattisia on se 3 on teholukemat. Aavistuksen painavampi, mutta kai sitten vielä näin nuorena jaksaa se muutama 100 grammaa ylimääräistä. Ja tota, ei siinä oikein muuta. Ihan tota ajattelin, että testataan nyt tämä Husqvarna sitten. Olisi se stiilikin houkuttanut siihen, jos 5 varaketjua olisi tullut mukana. Sillä 699 tarjous hinnalla kylmäkahvanen. Tämäkin on kylmäkahvanen. En nyt lämpökahvasta sitten ottanut, kun en niistä niin koe suurta iloa oleva. Ja tuota, niin, eipä siinä mitään. Huomenna lähdetään ottamaan niin sanotusti ensisavut tästä koneesta. On vähän semmoista aika laadukasta harvennushakkuuta tuossa. Pitäisi pylväitä tehdä männystä. Katsotaan, miten siinä käy ja minkälainen savotta siellä on odottamassa. Mutta... Joo, ei siinä sen ihmeempää. Nyt pistetään tämä tästä muuten käyntikuntoon ja sitten huomenna polttoaineet
polttoaineet ja voiteluöljyt sisään ja sitten todetaankin, eipäs lähekkää käyntiin. No, ei niin ole käynyt vielä ikinä USA:han kanssa. Tämmöinen ennenaikainen joulu tässä nyt on talossa, että uutuutta on kiitelevä laite ja se saa sitten huomenna tuota testikäytön. Ei muuta kuin hyvää torstai-iltaa kaikille ja katsellaan.